tubettajien nimet tuohon descriptioniin, mutta mä en tiedä mikä se descriptioni on, mä vaan käytän sitä, koska ihan näin by the way. Ja Peter, eiku mikä se oli? Just, eiku... Gastia honiksi lähet. Ei se, sun pitää saada se tuntea sille. Gastia honiksi lähet snätki diesi tit fazan. Gastia honiksi lähet snätki diesi tit fazan. Mut jos sitä Hyvää päivää, hyvää yötä. Ei kun se venäjäksi kuulostaa ihan hyvältä venäjän kieleltä, mutta sit kun sä saat tietää mitä se suomeksi tarkoittaa, niin... Ei kiinnosta. Sanotaanko se suomeksi? Jokainen metsästäjä haluaa tietää missä fasani istuu. Siis... Me ei osata melkein yhtään mitään muuta venäjäksi kuin vaan vittu toi. Me ollaan tullut monta vuotta venäjäksi. Niinpä. Mut vielä hei englanniksi. Ich bin ahpen... Hello! Keep hello. up the hot dialogues. This was open, this was closed. This was open, this was closed. This was open, this was closed. But we close this video now and we... mä oon kuvannut jo... Ei vittu! 6.09 meni jo. No you dick! Aika on niin dick. Eli kaivaa. Aika on niin kaivaa. Aika on niin dick, elikkä muna Kaivaa. Ei ku kaivaa. Muna on Kaivaa. Dick on muna. Press 4 to dick. Eli vähän belkakkosta. Hei mutta kun tossa mä ekassa videossa mä sanoin, että mä teen vaan dubbeja ja vlogeja. Mutta mä en oo tehnyt videoa siksi vähän aikaa kun mä olin parturissa. Ja kun mä olin parturissa sen pari viikkoa, niin mä sain idean, että mä voisin tehdä leffan. Ja kun mä olin siinä parturissa, niin mä aloin jo ideoimaan sitä leffaa. Niin siksi mä en oo tehnyt vähän aikaa videoa, kun me ollaan jo... No kuule, mun hiusten laitto on niin pilkun nussinta, että jos yksikin karva menee millinkin väärin, niin kaikki kuolee. Että sillä lailla. Haista sinä mursu paska! Tuolta yhdestä paikasta. No en mä keksinyt tohon mitään, mutta mä veikkaan, että tää video oli nyt tässä. Taas mä rupean tekemään vlogia vähän päivittäin. Se vähän riippuu, jos mulla on aikaa. Jos ei oo aikaa, niin sit haista vittu. Tykkäätkö tästä videosta? Toi mun persvakohymy oli niin 5/5, että mä ainakin jatkaa tätä videoa vähän aikaa. Vitusti eikä. Tuliko se vittu? Tää on vitusti neekereitä. Tää on vitusti neekereitä, musta on eilen kun mä menin tonne juna-asemalle, mä puhuin Petskun kanssa puhelimessa. Kuka Petsku? Kamevin kanssa tonne Kamevoin menossa himaansa. Sit se oli siinä pihaa, sit se oli vaan silleen, että on vitusti neekereitä, mä en vitti mennyt mun himaan. Sä sanoit, että joku kokki oli siellä syy. Niin se Oka-Koka. Aiku Oka-Koka. Niin no se kuulemma oli ollut siinä. Kun niiden hissi on semmonen 5/5, että siihen näkee niinku ulos ja kaikkea, niin sit se kokki oli vaan näyttänyt sille kesoa siellä, kun se oli hississä. Ihan näin paidua. Mutta mä nyt lopetan tämän videon tähän ja mä olen saanut hyvän video. Fitta på svenska. Niin mä saan semmosen video. Mitä? Vittu, videon editointiohjelma, yes! Pienet sillä. Ja vähän eeppistä musiikkia. Joo, ja mä nyt lopetan tän videon tähän, niin tästä tulee mun kaikki aikain paras video, eli siihen asti. Editoi tätä. Moi!